Oikein hyvää huomenta kaikki ihmiset. Tänään on 17. päivä marraskuuta 2023. Perjantai viikonloppu on alkamassa. Ja tässä tulee Doc. Alkuun disclaimer tai huomautus siitä, että käsittelen tätä aihetta Harrastelija, tutkijana ja jonkun verran antropologiaa opiskelleena ilman mitään arvotuksia, ilman mitään arvopainotuksia. En ota esimerkiksi kantaa suuntaan enkä toiseen. Koko ihmisen historian, 300 000 vuotisen historian ihmisten siirtymisellä paikasta toiseen on ollut keskeinen merkitys ihmisen historiassa, ihmisen evoluutiossa. Tänäänkin syyt maahanmuutolle ovat hyvin samanlaisia kuin silloin ihmisen historian alkuhämärässä. Muutetaan paremmille, hedelmällisemmille alueille, jotta voidaan lisääntyä tehokkaammin ja turvallisemmin. Ja usein tämän muuton laukaisee joko ympäristössä, ihmisestä riippumattomat muutokset tai sitten ihmisen itse aiheuttamat muutokset. Näitä luonnon aiheuttamia muutoksia on muun muassa erilaiset tulivuoren purkaukset, tulvat, erilaiset luonnonoikut noin alueellisesti, ne saavat Ihmiset ovat saaneet ihmiset muuttamaan. Sitten on tietysti populaation lisääntyminen tietyllä alueella siihen mittakaavaan, että yksinkertaisesti kaikilla ei ole ollut suuhupantavaa. se on ajanut ihmiset liikkeelle. Tästä on ollut seurauksena sen näin nopeasti kerrottuna, että koko maailma on ihmisen kansoittavaa koko planeetta. Ihmisen kansoittamaa tällä hetkellä. Mutta edelleenkin tapahtuu muuttoliikettä ja syyt ovat todellakin hyvin samanlaisia. Tällä hetkellä vain tietyt tekijät kiihdyttävät ihmisten muuttoa paikasta toiseen tässä nyt tärkeimpänä on tämä ilmastonmuutos, joka pienentää viljelysalaa, eli ravinnon määrä alueellisesti vähenee, on pakko lähteä kaikkien niiden, jotka kykenevät muualle. Ja sitten toinen on tietysti se, että populaation kasvu yksinkertaisesti ei tietyllä Maaplantin pinta-alalla mahdollista sellaista ravinnon tuotantoa, että kaikille oli se ruokaa. Ja kaiken takanahan tässä on ihmisen lisääntyminen. Tuossa jäi aluksi sanomatta, että yksi kysymys, joka tähän liittyy, on tietty turvallisuushakuisuus. Usein haetaan myös turvallisempia paikkoja. Ihminen on sotinut toisiaan vastaan aivan sieltä ammoisista ajoista alkaen. Ja tämä tekijä pätee tämä tänäkin päivänä. Toisin sanoen ei ole mitään muut, uutta maahanmuutossa. Siinä maahanmuutossa, mitä tänäänkin tapahtuu. Ja tätä asiaa voi tarkastella tosiasioihin perustuen vain siitä polusta, minkä ihmiskunta on kulkenut. Kaikki muu tästä eteenpäin on arvelua, erilaisia mallinnuksia siitä, mitä voi tapahtua. Mutta pitäydytään nyt tähän historiaan ja enemmänkin lähihistoriaan, koska tällä hetkellä juuri maahanmuuttokysymykset maailmassa ovat hyvin pinnalla. Mutta mut, mut yhteistä kaikki, mitään uutta tässä ei ole. Tällä hetkellä maahanmuuttoa suuntautuu pääasiassa ja muuttoliikettä suuntautuu pääasiassa lähi sekä Afrikasta. Ja se suuntautuu pääosin Euroopan maihin. Ja tosiaankin syyt ovat hyvin samat. Eh, paremman elämän toivossa muutetaan ja se ihmisen tehtävähän on lisääntyä ja ihminen näkee, että jossain paikassa muualla kuin siinä sen hetkisessä paikassa on paremmat mahdollisuudet muun muassa kasvattaa ja kouluttaa jälkeläisiä. Lähdetään siis muuttamaan. Tosin tänä päivänä yhä enemmän myös pakottaa nälkä liikkeelle. Omat kotiseudut ovat käymässä elinkelvottomiksi, näin esimerkiksi Bangladesissa, jossa suuria alueita on jäämässä veden alle. Sitten on tietysti nämä sodat, jotka aiheuttavat turvattomuutta. Ihminen ei voi lisääntyä siten, kun on tarkoitettu alueella, jossa soditaan. Ihminen siis lähtee muuttamaan. Mennään nyt noihin lukuihin esimerkiksi tältä vuodelta. Ö, Välimerellä on tapahtumassa suuri muuttoaalto, itäinen liike Turkin suunnalta, Lähi-idästä ja sitten on tämä eteläinen reitti Afrikan maista. Afrikassahan on ö, puhuttu väestön räjähdyksestä, siellä on valtava määrä nuoria ihmisiä, lapsia keskisessä Afrikassa ja siellä on tapahtumassa se tilanne juuri, että tuo alue ei voi ruokkia kaikkia ihmisiä. Ihmiset siis lähtevät liikkeelle hyvin epä epätoivoisissakin tilanteissa. Pitkän matkan jälkeen he saapuvat Välimeren rannalle ja heistä suuri osa ei koskaan pääse sen pitemmälle, mutta osa pääsee. Ja tämä näkyy nyt sitten tilastomerkintöinä. Esimerkiksi tänä vuonna jo noin 600 000 ihmistä on ylittänyt Välimeren jostain suunnasta Eurooppaan. Tässä on semmoinen neljänneksen kasvu viime vuosiin. Eli tämä muuttoliike on kiihtymässä täältä lähi suunnalta on tullut ihan selkeästi niistä maista, mistä on, missä on sodittu. Niin sanotun arabikevään jälkeen, kun länsimaatkin sekaantuivat asioihin istuttaessaan demokratiaa, lähi syntyy myös ISIS, islamilainen terrori ja näiden yhteenoton seurauksena miljoona kaupunkeja, muun muassa Syyriassa, raunioitui sitä ennen Irakissa. Sieltä lähti ihmisiä valtavia määriä sitä ennen jo Afganistanista. Eli tässä on ollut turvattomuus sota liikkeelle panevana voimana tuossa lähi muuttoaallossa. Se jatkuu edelleenkin, samoin kuin tuo Afrikan muuttoliike Etelästä pohjoiseen, joka on kiihtymässä. Jos katsotaan tilannetta siltä kantilta, että onko tämä muuttoliike estettävissä. EUhan isolla rahalla ostaa näihin lähtömaihin, ei siis niihin kotimaihin, mistä siirtolaiset lähtevät, vaan lähtömaihin, mistä lähdetään esimerkiksi Välimeren yli. Että he ikään kuin säilöisivät näitä ihmisiä sinne. Turkin kanssa on tehty diiliä, lipuan kanssa on tehty diiliä, tunisian kanssa on tehty diiliä. Kaikki järkevät ihmiset ymmärtävät, että sehän on täysin mahdoton tilanne jatkossa. Niin hän ei voi pitkään elää siinä tilanteessa, että miljoonittain ihmisiä ahdetaan tietyille rantakaistoille välimerellä. Se paine purkautuu. Ylipäätään näissä pakolaiskysymyksissä, maahanmuuttoon liittyvissä pakolaiskysymyksissä ja siirtolaiskysymyksissä syntyy painetta, joka aina jossain vaiheessa purkautuu. Sitä ei pystytä aidoilla eikä muilla tempuilla estämään kuin hetkellisesti. Tän on meille jo historia opettanut, ja, mutta siitä jo sen kummemmin opittu. Ihmisiä on aina yritetty estää liikkumasta eri tavoin. Ehkä siellä alkeellisimpia tapoja on ollut orjuuttaminen. Silloin pahimmoillaan ihmisille on laitettu kahleet jalkaan eli et lähde, et muuta. Sitten on tullut erilaisia aitasysteemejä. Modernin ajan tunnetuimmathan ovat keskitysleirit, minne satoja tuhansia ihmisiä sullottiin, tapettiin. Sitten on tietysti tämä niin sanottu rautaesirippuna tunnettu aita, jonka venäläisten toimesta ja vaatimuksesta pystytettiin entisen niin sanotun Itäblokin alueelle 60-luvun alusta aina tuonne 90-luvun alkuun. Sen tarkoitus oli estää omien kansalaisten lähtö muualle. Heitä tarvittiin kotimaissa. Eli aita voi estää oman maan kansalaisia lähtemästä, mutta se voi myös estää muita ihmisiä tulemasta kyseiseen maahan aikanaan länsimaissahan tämä rautaisirippu tuomittiin ihmisyyden vastaisena. Muistatte, miten, tai monet muistavat, miten Berliinin muuria kritisoitiin, miten nyt entisen presidentti Trumpin aikana muuria, mitä hän rakensi Meksikoon, arvosteltiin. Sanottiin, että ne eivät täytä länsimaisia arvoja, Nuo muurit ja aidat. Nyt kaikki on kuitenkin keikahtanut päälailleen. Monet maat rakentavat aitoja ja muureja, kuten Israelissa, mutta myös Euroopassa, maahan tulijoita vastaan. Niillä pyritään estämään ihmislaumojen tulo omiin lintukotoihin. Se on tuomittu epäonnistumaan. Ihmisiä on niin paljon, meitä on lähes kahdeksan miljardia. Niistä osa aina pääsee muuttamaan, pääsee siirtymään. Se aiheuttaa niin kovaa painetta, että maahanmuuttoa, kansainvälityksiä, moderneja kansainvälityksiä ei pystytä estämään. Tämä pitäisi ymmärtää. Kaikki keinot tänä päivänä, millä maahanmuuttoa esimerkiksi Eurooppaan pyritään estämään, ne on keinotekoisia, ne ei ole kestäviä ratkaisuja. Mä en ota tässä kantaa, niin kuin tuossa alussa sanoin, että mitä pitäisi tehdä. Sitä saa joka ikinen tykönään miettiä. Mennään nyt tämän päivän tilanteeseen. Meillähän Suomeen esimerkiksi tuli 2015 syksyllä ja alkuvuoden aikana 2016 noin 35 000 ihmistä. Ja nyt on huomattava, että tästä määrästä 32 000, oliko 300, tuli Haaparanta Tornion kautta, siis Ruotsista. Silloinkin kyllä Suomi teki jotain toimia, Silloin rajatarkastukset aloitettiin näin on vuoksi torniossa Ruotsin vastaisella rajalla. Mutta jo tuolloin ilmeisesti Ruotsista jotkut tahot, en ota tähän kantaa, auttoivat tätä. Suomeen suuntautuvaa muuttoaaltoa Ruotsin läpi. Maahanmuuttajille, jotka tulivat Suomeen Haaparannan suunnalta, heidät oli sinne kyyditty, he olivat saaneet matkustaa junissa. Oli myös linja-autokuljetuksia, joista heillä ei ollut varaa maksaa. Siis joku virallinen taho organisoi tätä maahanmuuttoa Ruotsista. Aivan samoin kuin nyt. Puhutaan Venäjän suhteen. Tuolloin Venäjältä tuli muutama ihminen, yli tuhat henkilöä sieltä pohjoisen raja-asemilta. Sitähän pidettiin isona ö, määränä ja tuolloin pystyttiin, kun oli vielä neuvotteluyhteydet ja siedettävät diplomaattiyhteydet Venäjän kanssa, niin tuokin pystyttiin neuvottelemaan korkeammalla taholla venäläisten kanssa ja tuo maahantulo Suomeen loppui sen tien. Mutta tässä on huomattava ero. Hieman reilu, tuhat tuli Venäjältä ja 32 000 tuli Ruotsista. Tätä on syytä miettiä. Siinähän oli kuitenkin tähän päivään verraten hyvin samanlaiset elementit. Joku auttoi silloin maahanmuuttajia Haaparannan kautta. Kaikki tietävät kuitenkin, kuka se oli. Tähän lopuksi otan sitten hieman kantaa tulevaisuuteen ö, omana näkemyksenäni. Olen koko lailla varma, että Ukrainasta tulee tulevina vuosina valtavasti Ihmisiä muualle Eurooppaan ja myös ö, myös ö, Suomeen. Ja nyt on sitten harrastelija tutkijan näkökulmastakin mielenkiintoista nähdä, miten nämä ö, pakolaiset otetaan vastaan Suomessa ja muuallakin Euroopassa. Ukrainalaiset pakolaiset hän on otettu hyvin vastaan Suomessa. He ovat saaneet turvaa, hoivaa, ravintoa. Monet ovat jo muutaman vuoden jälkeen adaptoitumisen alussa suomalaiseen yhteiskuntaan. Nyt sopiikin kysyä, onko Suomessa Virallisella taholla mahdollisesti jonkun sortin rasismia. Onko ö, esimerkiksi Lähi-idästä tai Afrikasta tuleva pakolainen eri asemassa kuin esimerkiksi vaikkapa Ukrainasta tuleva pakolainen? Onko Ukrainasta tuleva pakolainen parempi ihminen kuin esimerkiksi Syyriasta tuleva? Ihminen. suomen virallisen tahon silmissä voi kuvitella viimeaikaisten tapahtumien perusteella että mikäli esimerkiksi Ukrainassa tulevina vuosina tulee iso muuttoaalto niin heitä suomeenkin otetaan vastaan avoysydin ja mä väitän että tässä pakolaiset eivät ole samalla viivalla. Mutta näin on ollut kautta maailmanhistorian. Jostain päin ihmisiä on otettu maahan, jostain ei. Se tietysti panee kysymään meidän omien arvojemme perään. Minä ainakin kysyn. Kiitos, että katselit.